Hyvää huomenta vaan teille kaikille minunkin puolestani ja järjestäjille lämpimät kiitokset tästä mahdollisuudesta tulla käyttämään puheenvuoro täällä vammaispalvelujen neuvottelupäivillä. Ja oikein hyvä jatkumo on tuosta vallan keskustelusta tähän minunkin puheenvuoroon, jossa keskustelen asiakasosallisuuden toteutumisesta, sillä vallastahan asiakasosallisuudessakin on kysymys. Ja minä olen Mari Kivistö todella ja tulen sieltä Lapin yliopistosta ja VAMO-hankkeesta, eli VAMO-hankkeen tarkempi nimi on osallisuuden varmistaminen ja syrjäytymisen ehkäiseminen vammaissosiaalityön asiakasprosessissa. Ja meidän hankkeesta Heli Ronimus käytti eilen jo yhden puheenvuoron. Heli esitteli jo lyhyesti meidän hankkeen eilettäin, mutta kaikki ei ollut paikan päällä eilettäin, niin totean vielä meidän hankkeen toteuttajat lyhyesti. Eli Lapin yliopiston lisäksi mukana on THL, meidän järjestötoimija, Sparraajat, Invalidiliitto ja Kynnys ry, ja sitten kuntayhtymätoimijat Espoo, Eksote, Eteva ja Rovaniemi. Ja niin kuin Heli eilen kertoi, niin meidän hankkeessa toimitaan monella eri tasolla, erilaisissa tiimeissä, että semmoista yhteistyötä ja yhteistoiminnallisuutta on, että kehittäjätyöntekijöillä on oma tiimi, on tutkijatiimi, on alueellisia asiakasosallisuusryhmiä, valtakunnallinen asiakasosallisuusryhmä, sitten THL:n koordinoimana johtamisen opintopiiri ja tietysti hankkeella on ohjausryhmä. Ja tällä meidän tutkimus- ja kehittämishankkeella, VAMO-hankkeella, on kaksi keskeistä tavoitetta. Ensinnäkin tietenkin se asiakasosallisuuden vahvistaminen, että yhtäältä laajemmin siellä asiakkaiden elämäntilanteessa suhteessa siihen yhteiskuntaan, mutta erityisesti tämä meidän hanke keskittyy siihen ja rajautuu siihen vammaissosiaalityöhön ja asiakasosallisuuteen siinä. Se on se ensimmäinen tavoite. Ja toinen tavoite liittyy sitten vammaissosiaalityön erityisasiantuntijuuden ja osaamisen vahvistamiseen, koska sen osaamisen vahvistamisen kautta sitten asiakasosallisuudella on mahdollisuus vahvistua. Ja tietenkin hankkeessa huomioidaan meneillään olevat muutosprosessit, että mitä meidän ympärillä tapahtuu. Ja yhtenä muutosprosessina huomioidaan digitalisaatio. Digitalisaatiosta on viime aikoina korostettu erityisesti sitä, että se ei ole semmoista, että vanhoja toimintatapoja sellaisenaan muutetaan sähköisiksi, vaan on syytä ihan innovatiivisestikin ja kriittisesti tarkastella niitä nykyisiä toimintatapoja ja prosesseja. Eli digitalisaation tavoitteena on nimenomaan digitaalisen teknologian avulla parantaa niitä toimintatapoja ja prosesseja. Ja sitten sosiaalityön ja teknologian suhdetta on perinteisesti varsinkin aikaisemmin pietty hieman ristiriitaisena ja teknologia on saatettu nähdä sosiaalityölle hieman kaukaisena ja erillisenä asiana, mutta tämäkin keskustelu on viime aikoina muuttunut ja on ruvettu ajattelemaan, että sosiaalityön täytyy olla siinäkin muutosprosessissa ponteva toimija ja ottaa lähtökohdaksi sosiaalityön tavoite ja etiikka. Ja professori Anneli Pohjola onkin tuoreessa julkaisussa sanottanut tämän sosiaalityön agendan digitalisaatiossa nimeämällä sen sosiaalityö ohjautuvaksi digitalisaatioksi. No sitten tämä asiakasosallisuus, niin sehän kuvaa asiakkaan ja palvelujärjestelmän välistä suhdetta. Eli juuri kun sanoin, että luonteva siirtymä tuosta äskeisestä Samulin puheenvuorosta, että siinä asiakasosallisuudessa kyse on siitä, miten se asiakkaan valta, millä tavalla ja millä tasolla se toteutuu siinä asiakkaan omassa prosessissa. Asiakasosallisuutta voi tarkastella myös suhteessa sosiaalityön prosessiin ja sen eri vaiheisiin, eli miten asiakas voi osallistua ja miten asiakkaan valta toteutuu palvelutarpeen arvioinnissa, palvelusuunnittelussa, palvelun toteuttamisessa tai arvioinnissa. Ja tietysti sosiaalityössä me ymmärretään, että se digitalisaatio, se ei ole yksiselitteisesti hyvää vai pahaa. Ja tällä hetkellä, kun ajattelee, että se näyttäytyy sekä mahdollisuuksina osallistavana, mutta sitten erityisesti tietyissä tilanteissa syrjäyttävänä elementtinä. Ja todella tänään kerron teille
Meillä on paljon Vamo-hankkeessa kehittämis- ja tutkimustoiminnassa meneillään. Olisi paljon kerrottavaa, mutta kerron tänään nimenomaan yhdestä osatutkimuksesta alustavia tutkimustuloksia tai tämmöisiä alustavia tutkimushavaintoja, niin jotain infoa tästä osatutkimuksesta teille. Tässä osatutkimuksessa kysyttiin ensinnäkin sitä, että millaiset toimintatavat on merkityksellisiä vammaissosiaalityön asiakasprosessissa asiakasosallisuuden kokemisen näkökulmasta. Ja toiseksi kysyttiin sitä, että millaisia mahdollisuuksia digitalisaatio voi tuottaa sen asiakasosallisuuden vahvistamiseen siellä asiakasprosessissa. Ja tässä aineistona on aikuisten vammaisten henkilöiden haastatteluaineisto. Ja näissä haastatteluissa keskusteltiin toisaalta heidän eletyistä kokemuksista, mitä he todella on kokeneet, mutta toisaalta myös visioitiin yhdessä sitten, että minkälaiset toimintatavat sitten olisi semmoisia asiakasosallisuutta vahvistavia ja mikä voisi olla digitalisaation paikka siinä asiakasosallisuuden vahvistamisessa. Eli 11 haastattelua on kerätty ja sitten kun henkilötiedot oli poistettu tästä tunnistetiedot aineistosta, niin me ryhdyttiin sitä hanketyöntekijöiden yhteistutkijuudessa analysoimaan ja työstämään. Eli itseni lisäksi mukana on ollut Anniina Heini, Katriina Kunttu, Katariina Kontu, Tiina Lappalainen, Nelli Lindros, Heli Ronimus ja Stina Sjöblom. Ja todella aivan alustavia tutkimustuloksia tai tutkimushavaintoja täällä kerron. Ja tämä esitys mukailee sosiaalityön prosessin vaiheita siitä syystä, että tämä sosiaalityön asiakasprosessi on meidän hankkeen tutkimus- ja kehittämistoiminnassa keskiössä. No, yhteyden ottamisestahan se prosessi lähtee usein liikkeelle ja eilenkin Päivi toi esille sitä yhdessä kommentissa, että prosessin vaiheet on niin kuin erillisinäkin merkityksellisiä koko sille prosessikokonaisuudelle ja tietysti ensikohtaaminen, niin sillä on merkitystä koko sille myöhemmälle asiakasprosessille. Ja näissä asiakashaastattelussa tuli esille, kuinka asiakkaiden tarpeet, tilanteet ja voimavarat myös suhteessa tähän yhteydenottamisen vaiheeseen on erilaisia. Mutta toisaalta keskusteltiin siitä ja he visioi, että kuinka digitalisaatio avulla voitaisiin monikanavaistaa ja yksilöllistää niitä yhteydenottamisen tapoja. Sitten meidän hankkeessa on paljon puhuttu siitä, kuinka jo ennen sitä prosessia tarvitaan tietynlaista osallisuutta, jotta on edes tietoa, että mihin voi ottaa yhteyttä, millä tavalla ja kehen. Ja sitten yhteydenottojen ohjautumisessa myös digitalisaatiolla voisi olla paljon mahdollisuuksia, että jos vaikka se oma työntekijä ei ole silloin töissä, niin sähköinen järjestelmä auttaisi sitten tätä yhteydenottoa ohjautumaan eteenpäin, jotta sen asian saisi sitten vireille. Ja tietysti kirjaaminen on tärkeää kaikissa vaiheissa ja yhteydenottojenkin osalta, koska se tuottaa läpinäkyvyyttä asiakkaalle päin ja siten asiakasosallisuutta. Joitain aineistoesimerkkejä tästä yhteydenottamisen vaiheesta. Eli se, jos on tämmöinen perinteinen tunnin soittoaika aamupäivästä, niin se jo vammaan liittyvistä syistä ei välttämättä sovi kaikille. Että yksi haastateltava kuvasi näin. Niillä on vain tunnin se soittoaika päivässä tai aamupäivällä, niin mulla on monesti sitten omat aamutoimet kesken. Tai minä en ole edes noussut vielä sängystä, niin sitten on hankalampi mitään itse kirjata ylös, vaan sitten mieluummin sähköpostia. Ja toinen haastateltava, joka oli tämmöinen työssäkäyvä henkilö, niin kuvasi, että kuinka vaikeaa sitten, jos 10-11 on soittoaika, niin työssäkäyvälle henkilölle ottaa yhteyttä. Palvelutarpeen arviointi ja palvelusuunnitelma, niin ne käsitellään tässä esityksessä tässä samassa kohtaa, koska tosiasiallisesti vielä monessa paikkaa, niin nämä palvelutarpeen arviointi ja palvelusuunnitelma on saatettu tehdä samassa tilanteessa. Palvelutarpeen arvioinnin osalta tuli haastattelussa esille muun muassa se, että se ei ole kaikille asiakkaille käsitteenä lainkaan tuttu. Palvelusuunnitelma oli käsitteenä tutumpi, mutta tuli esille, että sen merkitystä tulisi enemmän avata asiakkaalle. Eli mitä lisäarvoa se tuottaa asiakkaalle. Esimerkiksi tämmöiset pitkäaikaisessa asiakkuudessa olleet haastateltavat saattoi ajatella, että se on ihan turha heidän kohdallaan, että ei sitä
tarvitse tehdä. Näin voi tietysti ollakin, mutta me tiedetään, että palvelusuunnitelma on aika merkittävä asiakirja, joten olisi syytä sen merkityksestä keskustella myös asiakkaiden kanssa. Samalla tavalla kuin Heli toi eilen esille, niin myös nämä haastateltavat toivoivat, että saisi etukäteen sen palvelutarpeen arvion ja palvelusuunnitelman sisällön itselleen tutustuttavaksi. Ja tulevaisuudessahan se varmasti löytyy helposti sieltä sähköisestä järjestelmästä. Sitten kaikki palautuu vuorovaikutukseen, mikä on tuli eilenkin monessa puheenvuorossa esille. Kaivattiin kiireetöntä ja paneutuvaa kohtaamista ja kokemusta aidosta yhteistyöstä. Palvelusuunnittelun vaiheessa osa haastateltavista toi esille sitä, että tarvitsisi aidosti erilaisia vaihtoehtoja. Että se, jos saa kahdesta valita ja kumpikaan ei ole hyvä, ei tuota kokemusta asiakasosallisuudesta. Ja sitten tuotiin esille myös sitä, että toiset asiakkaat haluaa, että sosiaalityöntekijä todella tuo sen oman asiantuntijuutensa ja osaamisensa siinä käyttöön ja hoksauttaa asiakkaalle, minkälaisia vaihtoehtoja ja mahdollisuuksia hänellä olisi. Digitalisaation avulla varmasti voitaisiin valtakunnallisesti tehdä systemaattisemmin ja yhdenvertaisemmin näitä palvelutarpeen arviointia ja palvelusuunnitelmia. Mutta toisaalta se mahdollistaa myös sitä yksilöllisempää toteutusta, että kaikille ei tarvitse tehdä yhtä laajasti eikä saman kaavan mukaan. Haastateltavista useampi oli kiinnostunut osallistua aktiivisemmin itseään koskevaan tiedon tuotantoon. Ja esimerkiksi sähköisten itsearviointien käyttö niin kiinnosti useampaa heistä. Sitten keskusteltiin myös siitä, miten asiakkaat suhtautuivat pääsääntöisesti myötämielisesti ajatukseen siitä, että soten välillä siirtyisi tieto sujuvammin tietojärjestelmistä, että se vähentäisi sitten heidän omaa työmääränsä ja vahvistaisi varmasti heidän omaakin prosessin hallintaa. Siinä tietysti täytyy olla juridiikka kunnossa ja kaiken tapahtua asiakkaan suostumuksella. Keskusteltiin myös osallistavasta kirjaamisesta. Ja monella haastateltavalla oli siihenkin kiinnostusta ja siihenkin digitalisaatio tietysti on jo tuottanut pelkästään tietokoneen mahdollisuuksia. Pari aineistoesimerkkiä. Ensin palvelutarpeen arvioinnista liittyen mittareiden käyttöön. Haastateltava sanoi näin. Ne pisteytykset, ne on vähän sellaisia, että siitä tulee herkästi sitten semmoinen negatiivinen, että sä oot 2-3 pisteen tyyppi. Siinä ei ole puhe enää asiakasosallisuudesta. Ei siinä ole mitään järkeä silloin, kun asiat on selkeät. Eli mittareiden käyttö varmasti sopii osana palvelutarpeen arviointia tiettyihin tilanteisiin, mutta sitten asiakkaidenkaan kokemusten mukaan ei systemaattisesti kaikkiin tilanteisiin. Ja näin tämä mittareiden kehittäminenkin tulee menemään. Palvelusuunnitelman osalta ja nimenomaan osallistavan kirjaamisen osalta yksi haastateltava sanoi näin. Jos yhdessä kirjattaisiin niitä asioita, niin miten erilainen olo siitä tulisi itselle? Ja ehkä sitä eri lailla muutenkin suhtautuisi siihen sitten. Eli se vaikuttaa koko prosessiin, nämä jokainen kokemus. Palvelujen hakemisen vaihe on tässä esityksessä laitettu vasta palvelutarpeen arvioinnin ja palvelusuunnitelmavaiheen jälkeen. Koska me on VAMO-hankkeen sisällä paljon keskusteltu siitä, että kaikilla asiakkailla ei ole vielä ensinnäkään ymmärrystä siitä omasta palvelutarpeestaan tai hahmota sitä, esimerkiksi jos tilanne on uusi, tai sitten, että minkälainen palvelu sitten tähän minun tarpeeseeni niin voisi vastata, että voisi tehdä se hakemuksen kovin varhaisessa vaiheessa, että osan asiakkaista asiakasosallisuus toteutuu parhaiten sillä lailla, jos palvelutarpeen arvioinnin tekemisen ja palvelusuunnitelman laatimisen jälkeen sitten ihan yhdessä tehtäisiin se hakemus. Ja todella yksilöllisyyttä kaivattiin tähän palvelujen hakemisen vaiheeseenkin, että jos on kiireellinen asia, niin se on tärkeää saada nopsaan suullisesti tai miten se tulevaisuudessa mahtaa ollakaan erilaisia tapoja, mutta nopeaan saada vireille. Mutta ei kiireellisissä asioissa moni haastateltava kertoo, että he asioivat hyvin mielellään sähköisesti, että semmoisena aikana ja paikkana, kun se heille sopii. Mutta niissä sähköisissä
järjestelmissä, ja kun hakuprosessikin sähköistetään, niin se käytettävyys on tosi tärkeää. Eli lähtien ihan kirjautumisesta, että todella pankkitunnuksilla kirjautumista kaikki ei pitänyt kovinkaan helppona. Sitten on tärkeää, että se järjestelmä ohjaa käyttäjäänsä sekä asiakasta että tietysti työntekijää, vaikka tässä nyt asiakkaita haastateltiinkin. Tarvittaessa tarvitaan teknistä tukea ja tieto siitä, mistä sitä on saatavilla ja tietysti ajasta ja paikasta riippumatta. Ja se tekninen tuki ei ole sitten välttämättä se sosiaalialan ammattihenkilö. Eri vammaryhmien tarpeiden huomiointi on tärkeää, että eräs näkövammainen haastateltava kertoi siellä organisaatiossa käytössä olevasta sähköisestä hakuprosessista, että hän tarvitsee siinä toisen henkilön apua, mutta jos se olisi teknisesti toisen tyyppinen, niin hän voisi tehdä sen hakuprosessin aivan itse. Hakemuslomakkeiden sisällöistä keskusteltiin, kaikki ei kokeneet niiden lomakkeiden kysymyksiä omalla kohdalla relevantiksi. Ja niin kuin äskenkin mainitsin, keskusteltiin myös tästä monialaisen tiedon hyödyntämisestä, johon asiakkaat, niin nämä haastateltavat, suhtautuivat pääsääntöisesti myönteisesti. Eli siihen hakemuslomakkeeseenkin todella voisi tulla ne perustiedot automaattisesti, ne mitkä on jo olemassa edelliseltä kerralta ja edellisiltä kerroilta, ja siihen lisättäisiin vaan sitten tietoja siltä osin, kun ne ovat muuttuneet. Päätöksen tekeminen ja palvelujen toteuttaminen on myös tärkeä nivelvaihe. Ja tietenkin nämä vaiheet kaikki on suhteessa toisiinsa, että tämä on vain yksi esitys näistä vaiheista ja mitkä vaiheet esitetään sitten samassa. Mutta todella se päätöksen tekeminenhän ei takaa vielä sitä, että ne palvelut lähtee pyörimään, saatikka, että ne pyörisi asiakkaan tarpeisiin parhaalla tavalla vastaavalla tavalla. No siitä keskusteltiin haastatteluissa, että digitalisaatio avulla voitaisiin lisätä sitä vuorovaikutusta asiakkaan ja sosiaalityöntekijän välillä ennen sitä päätöksentekoa, mikä mahdollistaisi varmasti sen yhteisen ymmärryksen syntymistä. Ja toki teknologia välitteisesti voitaisiin lisätä sitten palvelujen toteuttamisen vaiheessa vuorovaikutusta asiakkaan ja palvelutuottajan välillä. Päätöksenteon prosessi olisi syytä saattaa mahdollisimman läpinäkyväksi asiakkaalle päin. Et se tuli haastatteluissa joissakin esille, että jos tiimityö, ja monessa paikassahan se on käytössä vammaissosiaalityössä, ja siinä on paljon hyvää, mutta että se oli jäänyt osalle haastateltavista epäselväksi, että miten se tiimityö niin kuin hänen asiakasprosessissaan, miten se menee ja mitä se tarkoittaa, niin, ja se heikensi hänen kokemustaan asiakasosallisuudesta. Keskusteltiin päätösten sisällöstä ja kielenkäytöstä, ja tietenkin kaivattiin selkeitä päätöksiä. Moni sanoi, että he ei niin kuin välitä niin pitkästi perustelluista päätöksistä, vaan keskeistä on se, saako palvelun vai ei. Ja sitten suulliset lupaukset, tämmöiset lupaukset vaikka, jotka suuntautuu tulevaisuuteen ja on tosi tärkeää tuottaa luottamusta siihen tilanteeseen, mutta nekin on tärkeää kirjata sitten. Eli sujuva päätöksentekoprosessi, yksilölliset päätökset ja yksilölliset palveluratkaisut. Esimerkiksi kuljetuspalvelun osalta tuotiin esille sitä, että oli asiakas kokenut, että hän oli tuonut kyllä oman yksilöllisen tarpeensa esille, joka oli enemmän kuin 18 yhdensuuntaista matkaa kuukaudessa, mutta että hän oli niin kuin hyvin pettynyt siihen, että koki, että ei sitä yksilöllistä tarvetta ollut hyväksytty, vaan oli tullut sitten vain se 18 matkaa. Mutta sitten positiivisena asiana yksi haastateltava kertoi, että oli kokenut, että päätöksiä voidaan joustavasti muuttaa, ja niin kuin palvelujen toteuttamistapaakin, ja piti tätä hyvin positiivisena. Mutta ylipäätään niin kuin tässäkin nivelvaiheessa päätöksen tekemisestä palvelujen toteuttamiseen, niin digitalisaation avulla niin voidaan sitä toimeenpanoa vahvistaa, päätöksen toimeenpanoa ja tiedon siirtoa sinne palveluntuottajalle asti, mitä tietoa hän tarvitsee sen palvelujen toteuttamiseksi. Tässä on minun viimeinen dia, ja tässä on koittanut jotenkin, niin kuin olen pohtinut, että mitä haluan nyt viestiä sitten näiden tutkimushavaintojen pohjalta,
minkälaista viestiä tähän loppuun tuottaa. Ja tässä on hyödyntänyt yhden haastateltavan sanomaa, ja sen agendan on sanottanut asiakasosallisuuden rakentumisena, tämmöisenä positiivisena arvostuksen kehänä. Tämä haastateltava sanoi näin, että jotenkin minä toivoisin sitäkin näkökulmaa siihen asiaan, että meillä on hei huippuosaajia täällä, että miten me saadaan viihtymään ne työssä ja ne saa tehtyä sitä työtä silleen, että niitä arvostetaan ja he kokee, että ylemmältä taholta heitä arvostetaan ja he voi taas arvostaa asiakkaita ja asiakkaat arvostaa heitä. Eli tämä vuorovaikutus ja tämä positiivinen vuorovaikutus, kunnioittaminen, luottamus, niin se rakentuu monella eri tasolla ja niiden välisissä kohtaamisissa. Tämä on paljon puhutaan työntekijöiden ja asiakkaiden välisestä kohtaamisesta ja vuorovaikutuksesta, mutta yhtä lailla tärkeää on sitten rakenteiden, organisaatioiden, toimintakulttuurien, johdon, prosessien ja työvälineiden, sen rakenteiden tason, organisaation tason ja työntekijöiden välinen taso, se kohtaaminen ja vuorovaikutus, mitä siinä tapahtuu. Ja se menee yhtä lailla sitten molempiin suuntiin, se arvostaminen ja luottamuksen rakentaminen siinä. Ja todella, että miten tämmöinen positiivinen arvostuksen kehä sitten voitaisiin toteuttaa, niin siinä voi palata sosiaalityön juurille, eli sosiaalityön tavoitteeseen positiivisena muutostyönä, oikeudenmukaisuustyönä, arvot ja etiikka sinne lähtökohdaksi. Että kun nämä pidetään mielessä, niin on hyvät eväät sitten tätä arvostuksen kulttuuria lisätä. Ja sitten digitalisaatiolla voidaan niin kuin sinne sekä rakenteelliselle tasolle tuottaa niin kuin positiivisia vaikutuksia, että juuri sinne ihan prosessien tasolle, jotta prosessit on sujuvia, työvälineet kunnossa, mutta sitten myös sinne mikrotasolle asiakkaan ja työntekijän vuorovaikutukseen. Että sitä voidaan ylipäätään sitä vuorovaikutuksen määrää ja vuorovaikutusmahdollisuuksia lisätä digitalisaation avulla. Eli oikeastaan näihin Anneli Pohjolan sanoittamaan sosiaalityön agendaan digitalisaatiossa haluaisin lopettaa. Eli sosiaalityöohjautuvasta digitalisaatiosta voisi olla kyse. Kiitos.